Beckman Davisille. Hyvää iltaa. Tervetuloa tänne Kipupiste-ohjelmaan. Minä olen Antti Anis. Jokaisella meillä on omat pelkomme, halumme, häpeämme ja toiveemme. Tänään poraudumme 3 ihmisen sieluun. Ensiksi Stefan. Mikä sinua vaivaa? Ei mua vaivaa mikä? Tervetuloa tänne parakkaiden, väsyneiden ihmisten kokoukseen. Ja sitten... Mitä? Mä kuvittelen, että on kahvila. Mä skippaan tän paska yli. Skippaan tonkin paska yli. Ja sitten Arto. Mikä sinua vaivaa? No, mulla on tää klassinen, jo tällaiseksi perisuomalaiseksi sairaudeksi muodostunut. Mua kloonit kiduttaa sähköllä. Niin, tehän olette sähkömies. Miten se tähän liittyy? Ja sitten Mika. Entä sinun ongelmasi? Hommous! Tulkaa ulos kaapeista, homot! Simmarit, sammarit, kummarit ja pipo. Simmarit, sammarit, kummarit ja pipo. Simmarit, sammarit.